Hip thrust, lantionosto, nyt korotus selän alla, step lauta esimerkiksi, korkein asettelu. Jalat suorana, pyörätä tanko siihen lantion päälle, aseta yläselkän lapa väli step lautaa vasten. Tuo lonkkaa koukkuu, polvea koukkuu, jalkapohjat maata vasten. Sitten sieltä napakka ponnistus ja pieni pysäytys ylhäällä. Painot lattiaan ja napakasti ylös. Yläasennossa pyrin vähän rintarankaa pyöristämään, kurkistamaan katseella vaikka peiliin, jos semmoinen löytyy. Sitä kautta pidät huolen, että alaselän notko ei korostu ylhäällä ja lihastyö menee sinne pakaran seutuun oikealla tavalla. Painopiste kantapäillä, voimantuotto takareidestä ja ennen kaikkea pakarasta. Vältä alaselän paineen tuntua. Näin.